Eli täällä aamuissa haastattelussa näyttelijä Lauri Tilkanen Elisa Viihteen Kolmistaan TV-sarjan lanseeraustilaisuudessa. Ja miten sä kuvailisit tätä sarjaa asiasta tietämättömille? Itse kun mä oon niin myös vähän tietämättä, no ei vaan. No kyseessä on ehkä jopa vähän rajoja rikkova TV-sarja, jos kolmenkympin kynnyksellä oleva kämppistä joutuu vähän erilaisiin tilanteisiin, varsinkin kun ne perheeseen tulee yksi uusi tulokas ja muuttaa tavallaan vähän tätä arjen normaalia rytmiä. Joo, no miten sä kuvailisit tätä sun omaa roolihahmoa, tai minkälainen tyyppi tää on? No kyseessä on hyvin erityyppinen henkilö, mitä mä itse ehkä edustan, että siinä mielessä on tosi kiinnostavaa lähteä tekemään tämmönen niin kuin spontaani, vaan syttyy kaikesta. Ehkä saattaa olla, että näiden henkilöiden älykkyys on vähän, ei ole mikään top. Mikä sitten saattaa nämä henkilöt kyllä niin mielenkiintoisiin tilanteisiin, ja se tekee tästä niin kuin myös hyvän komedian tästä sarjasta. Ja nyt jo huomannut, että meillä on nyt treenejä ollut jonkun verran ja käydään sitä tekstiä läpi ja muokkaillaan ja muuta, niin huomaa, että nyt jo aika hyvä meininki kuvauksessa, paljon nauretaan ja omat meidän rytmit menee hyvin yhteen, että tietää, että tulee ainakin olemaan hauskaa. Joo, no sitten mennään myös muihin aiheisiin. Mä viimeksi haastattelin sua tuon Kätilö-elokuvan yhteydessä ja sen kommi elokuva on kerännyt aika hyvää menestystä, niin kerrotko hieman tästä, millaista tämä on ollut seurata tätä menestystä? Siitä on jo jonkun verran aikaa, että joo, pari. Mutta on tosi kiva, että myös sitä kansainvälistä, jonkun verran niin kuin kansainvälistä kiinnostusta niin kuin oli elokuvaa kohtaan, mikä ei välttämättä niin kuin suoraan ole, jos ajattelee jotain Suomen sotaa, mikä ei välttämättä niin kiinnostaa niin kuin ulkomailla, mutta tässä tapauksessa kuitenkin näkökulma on hieman erilainen. Kiva huomata, että se myös herättää kiinnostusta ulkomailla. Ja hyvä vastaanotto on ollut muutenkin, että jonkun verran elokuvan valmistumista on jo aikaa. Että joo, kyllä. Tulee vähän uusia projekteja, mutta siellä se elää varmaan omaa elämäänsä edelleen. Joo, no tähän liittyen sä oot ollut melkoisen isoissa elokuvaprojekteissa mukana viime vuosina, niin kuinka paljon sä mietit näitä sun vanhoja projekteja, tai jääkö sun vuorosanat pitkäksi aikaa päähän? Tai vuorosanat tähän unohtuu niin tosi nopeasti, koska tämä kova levy ei niin kuin välimuistissa ja ne ei kauan prokkisen jälkeen enää pysy. Tietysti ne muistit ja fiilikset edelleen on kyllä kaikista projekteista aina säilyy mukana ja ihmiset. Ja kyllä niin kuin säilyy, vaikka repliikit ehkä säilyisikään. Niin se tunne ja fiilis, miltä se on niin kuin tullut. Joo, no mitä kaikki elokuvaprojekteja sulla on tällä hetkellä käynnissä? Sä oot ilmeisesti ainakin Olavi Virta. No joo, viime viikon loppukuvaukset siitä. Okei. Okay. Torstaina tossa. Ja oli ihan mahtava kesä, 8 viikkoa kuvattiin ja tosi kiva oli tehdä sitä roolia ja tuon työryhmän kanssa. Nyt ei niin kuin muita juttuja ole ehtinytkään. Ja 95 elokuvaa sitten oli myös tossa sitä ennen, että se tulee jo aikaisemmin ulos. Se tulee virtaa sitten vuoden päästä. Joo. Eli vuoden päästä ulos. Nyt sitten tulee vielä pää edellä sarja tässä syksyllä Elisa Viihteeltä. Ja sitten Karppi TV-sarja, joka on sitä rikossarjaa, niin se tulee myös syksyllä. Kiirettä pitää. Sitten tämän Kolmistaan sarjan jälkeen vielä lähtee sitten tekemään Turkuun teatteria. Okei. Siis teatteri syksyluvassa. Joo, no sitten viimeinen kysymys. Tällaiset Kolmistaan-sarjan kaltaiset kotimaiset komediat on ollut ehkä viime vuosina, tai ehkä ihan enää viime vuosina, ollut aika niinku pimennossa, niitä on ollut aika vähän, niin onko sulla jonkinlainen suosikki, joku suomalainen komediasarja, mikä erityisesti jäänyt mieleen? Häpeäksi, mutta täytyy sanoa, että en ihan hirveästi ole seurannut kotimaisia TV-sarjoja, mutta se pitää sanoa, että nyt kun on yleistynyt ja lähtenyt tulemaan, niin se on hieno asia, että myös Suomessa tehdään ja uskalletaan, koska komedia on aika vaikea laji Suomessa. Tavallaan myös yleisö
on niin kuin löytänyt selkeästi myös sitä suomalaista komediaa ja tällaista vähän niin kokeilevaakin juttua, niin se on hieno asia ja hyvä, että tehdään myös ihan uusia käsikirjoituksia, ettei pelkästään osittain tämä meidänkin sarja perustuu niin johonkin alkuperäisessä tekstiin, mutta myös tehdään ihan uusia käsikirjoituksia, että niitä sais olla niin kuin enemmänkin, että kaikki vaan myös pelkästään näitä remake-tuotantoja tai niin kuin ei tämä meidän 300 sarja ole, että tämä pohjautuu tavallaan siihen brittiläiseen sarjaan, mutta tämä on täysin niin kuin uudestaan päälle kirjoitettu sarja. Ja, että siinä mielessä niin kuin erilainen. Joo. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnea sarjan kuvauksiin. Kiitos paljon.